Älytätä työtä. Kyllä. Ja se... Se... Onko se maalissa? Ei! Kyllä se on maalissa! Kautta pitkällä! Vastassa on Terrieri, mutta hieno väli. Nyt on Ismarilla paikka. Ja nyt... Ai! Mikä maali? Nyt meni oppikirjaa! Siinä ei ole enää Jussarissa on torjunnat pystyt tuomoteen työt. Ja sitten tuo... Nyt on tyhjä maali ja koste! Ei vaan maali. No niin, Aleksi, kun justiin kerettiin vähän nollata siinä ja nyt tuli heti. Nyt karva se nyt siis Marja pääsi katsomaan. Ja näin se tulee. Mutta mistä tilanne lähti? Tornia järkyttävää virhe. Otetaan tai nää sivuvapari. Se on ja nyt oli... Nyt on heti läpi. Nyt on. Suores. Onko Mitä tekee Jaasasta Suores? Onko? Kyllä! Ja pallo käydä! Kyllä maalintekijä maalintekemisen paikan saa. Ei siitä pääse mihinkään. Siis maa menikin pikkaraisin. Ja nyt. Herranen aika! Isolla, hei, muistakaa isolla pinnalla vasempaa ylä. Se on oltava tarkka se veto, jos meinaa maalia. Ja nyt siellä sillä se on pallomaali. No niin. Kuvia. Oli kyllä. Korsunov syötti ja Aleksi Kylmälä painoi tuosta keskeltä. Paljon.